Me maailman kansalaiset. Haasteena nähdä asioiden väliset yhteydet. Siis samalla kun parannamme elämämme edellytyksiä, huolehdimme, että myös tulevat sukupolvet voivat nauttia hyvästä elämästä. Kestävää kehitystä määriteltiin YK:n ympäristökokouksessa Rio de Janeirossa vuonna 1992. Oltiin huolissaan maailman keuhkoiksi kutsutuista metsistä. Trooppisista sademetsistä oli menetetty 1/3. Niitä hakattiin polttopuiksi ja raivattiin ruuan tuotantoon. Kaadettujen puiden tilalle ei istutettu uutta. Ajatus jäi itämään. Ajatus, että sertifiointi on keino vaikuttaa metsien tulevaisuuteen, kaikkialla. Tarkoitus oli saada puun ostajat kiinnostumaan sen alkuperästä. Yksinkertaisesti otettiin kuluttajat mukaan, ottamaan vastuuta maailman metsien käytöstä ja kantamaan siitä koituvaa hyvää omaa tuntoa. Sertifiointi on takuu hyvästä metsänhoidosta. Se kertoo, että luonto, ihmiset ja talous voivat hyvin. Se kertoo, että puu, paperi ja kartonkituotteisiin käytettävä uusiutuva raaka-aine on peräisin laillisesti ja kestävästi hoidetusta metsästä. Puun alkuperä tiedetään varmasti. Itse järjestelmää kehitetään jatkuvasti. Sertifioidut metsät kasvavat enemmän kuin puuta käytetään. Metsän uusiutumisesta hakkuun jälkeen huolehditaan aina. Kasvaessaan metsät sitovat ilmakehän hiiltä. On ekologiselta vaatimuksiltaan tinkimätön sertifiointijärjestelmä. Järjestelmä pitää minkä lupaa. Tämän takaavat ammattimaisesti hoidetut tarkastukset eli auditoinnit, joiden tekijät ovat riippumattomia sekä metsäalasta että sertifiointijärjestelmästä itsestään. Turvaa alkuperäiskansojen perinteiset oikeudet metsien käyttöön. Turvaa työntekijöiden oikeudet. On maailman suurin metsäsertifioinnin järjestelmä. Vastuullisesti tuotettavan puun tarjonta voidaan turvata. Sertifiointi soveltuu kaikenlaisiin talousmetsiin, pieniin ja suuriin, etelässä ja pohjoisessa. Järjestelmä kunnioittaa pohjoismaisen perhemetsätalouden perinnettä, missä metsätilat ovat pieniä. Yhteinen ryhmäsertifiointi tarjoaa pienmetsän omistajille ja kyläyhteisöille kustannuksiltaan kohtuullisen tavan osallistua sertifiointiin. On tärkeää, että kaikki saavat olla mukana. Pienmetsätalous tarkoittaa, että vannoutuneita luonnon ystäviä on joka perheessä yhtä monta kuin siinä on jäseniä. Tavallisia ihmisiä. Samanlaisia kuin ne, jotka tienaavat palkkansa metsäteollisuuden ammateissa. Samanlaisia kuin puuperäisiä tuotteita käyttävät kuluttajat. Yhdessä he muodostavat maailman suurimman ympäristöliikkeen. Huolenpito metsästä on ylisukupolvista vastuuta ja ihmisten oikeita valintoja. Varmuutta siitä, että samalla kun käyttää uusiutuvista luonnonvaroista tehtyjä tuotteita, huolehtii myös kestävästä kehityksestä. Sekä luonnon että ihmisten. On mahdotonta keksiä ekologisempaa raaka-ainetta kuin puu sertifioidusta metsästä.